Moikka! Tämän päivän video tulee olemaan todella erilainen verrattuna siihen, mitä mä yleensä teen tälle mun kanavalle. Eli jos sä tahdot nähdä energistä ja iloista Ronia, niin klikkaa pois tästä videosta ja valitse joku toinen mun videoista. Koska tällä videolla me tullaan puhumaan mun neurologisesta sairaudesta. Mä oon tannuttanut tehdä tämän videon jo todella pitkään, mutta se käsikirjoittaminen ja kaikki on tuntunut vaan yksinkertaisesti aivan liian rankalta ja vaikealta. Mutta nyt mä ajattelin, että olisi korkea aika yrittää kuvata tätä ja katsoa, mitä tästä tulee. Eli tosiaan tällä viikolla vietetään harvinaisten sairauksien päivää, muistaakseni helmikuun viimeinen päivä, tänä vuonna 29. helmikuuta. Ja mä ajattelin, että tää olisi oikea ajankohta kuvata tää video. Mä en käsikirjoittanut tätä videota mitenkään. Mä oon kerännyt teidän kysymyksiä Instagramista liittyen episodisen ataksiaan ja mä pyrin vastaamaan parhaani mukaan tässä niihin. Mutta tää video saattaa todennäköisesti olla todella sekava, sellaisia, että mä en osaa sanoa jotain tai tällaista, niin katsotaan mitä tästä tulee. Ja jos mä vaikutan hermostuneelta, niin mä oon hermostunut, koska mä en ole aikaisemmin puhunut tästä silleen julkisesti. Ja siitä syystä tämä aihe on mulle todella herkkä. Ja siitä syystä mun on ollut tosi vaikea silleen saada aikaiseksi tällaisen videon tekemistä. Mulla on puhelimessa tässä muistinpanoja, eli jos mä vilkulen alaspäin ja tälleen, niin johtuu siitä, että mä oon listannut puhelimeen asiat, mitä mä tahdon tuoda tällä videolla esille. Eli jos vaikutan poissa olevalta, niin se johtuu siitä. Mutta ensimmäinen kysymys oli, että mikä se on? Eli mikä on episodinen ataksia? Mä itse sairastan episodisen ataksian kakkostyyppiä. Se eroaa ykköstyypistä, ne on jonkin verran erilaiset, joten mä tulen keskittymään tällä videolla tähän episodisen ataksian kakkostyyppiin. Ja episodinen ataksia on siis perinnöllinen neurologinen sairaus, joka lukeutuu harvinaisiin sairauksiin. Tämä sairaus on opittu tuntemaan vasta about 15 vuotta sitten ja mä olen ensimmäistä sukupolvea Suomessa, jotka on saanut tähän diagnoosin. Iso osa tätä episodista ataksiaa on tällaiset ajoittaiset ataksiakohtaukset, joiden oireina on pahoinvointi, huimaus, oksentaminen, tasapainon menettäminen ja puheen sammaltaminen, ettei kykene oikein puhumaan. Ja jos mä selitän sitä silleen yksinkertaisesti, niin se on vähän ihminen menettää siinä tunnon sen omaan kehoon. Sä et tunne jalkoja, sä et tunne sun käsiä, sä et tunne sun kieltä, sä et pysty puhumaan. Eli se on vähän semmoinen lamaantumisen tunne. Ilmeisesti episodinen ataksia johtuu hermosolun kalvojen ionikanavan toimintahäiriöstä. Mun piti ihan googlettaa tuo, että mistä se johtuu, mutta tuo on ilmeisesti syy, mikä sen ataksian aiheuttaa. Ja ataksia on tosiaan perinnöllinen sairaus, eli mun tiedäkseen sitä ei pysty, siihen ei pysty sairastumaan, ellei se on perinnöllinen. Ataksia on kuvailtu Neuroliiton sivuilla, että kakkostyypin episodisessa ataksiassa taudinkuvan on ajoittaiset kohtaukset, jotka vaikeuttavat tasapainoa ja liikekoordinaatiota. Nämä sairauskohtaukset pystyy kestämään muutamasta tunnista useampiin vuorokausiin ja niitä esiintyy päivittäin. Ja niiden oireet on tosiaan siinä, että tasapaino ja liikekoordinaatio kärsii. Minkälaiset asiat sulla aiheuttaa tai pahentaa kohtauksia? Kuinka usein niitä on? Mulla kohtauksia pahentaa varmaan samat kuin kaikilla, eli fyysinen ja psyykkinen rasitus sekä lämpötilojen vaihtelu ja voimakkaat tunnepurkaukset. Erityisesti urheilu, liikunta, kaikki semmoinen fyysinen rasitus mun keholle laukaisee usein niitä oireita. Ja vasta viime vuosien aikana mulle on kehittynyt sellainen, että voimakkaat tunnepurkaukset aiheuttaa sitä kohtausta. Esimerkiksi jos mä innostun jostakin asiasta, niin saattaa olla, että kun mä pääsen siitä innostuspiikistä takaisin alas, niin mulla tulee todella huono olo siitä ja mun pitää päästä lepäämään, että se kohtaus ei pääse purkaantumaan. Toinen hyvä esimerkki on esimerkiksi, jos olet saunassa ja tuut sieltä suihkuu tilaan, missä on viileä, niin se saattaa aiheuttaa sitä myös. Mä saan kohtauksia, mulla on sellaisia kahdenlaisia. Mulla on sellaisia kevyitä kohtauksia, eli sellaisia, että mä pystyn varautumaan niihin ja vähän kuin estää niitä tulemasta. Mutta sitten on niitä pahia kohtauksia, joita tulee muutaman kerran kuukaudessa. Näitä kevyitä kohtauksia tulee lähes päivittäin, lähes aina kun mä lähden ulos. Milloin sulla oli sun pahin kohtaus? Mä voisin tässä tuoda ihan esille sen, että millainen oli mun ensimmäinen sairauskohtaus. Eli ataksia puhkesi mulle, kun mä olin 11-vuotias. Eli tänä vuonna siitä tulee täyteen about 10 vuotta. Mun ensimmäinen kohtaus tuli koulun luistelukilpailuissa. Mä muistan vaan sen hetken, että mä olin ollut siinä kilpailussa mukana ja mä olin puolkehää, niin kun ehtinyt luistella, kun yhtäkkiä pimeeni ja mä kaaduin ja mulla oli ilmeisesti mennyt siinä kokonaan taju.
Ja sitten niinku, mä sain kuulla ihmisiltä myöhemmin, että mä olin huutanut todella paljon ja yrittänyt päästä ylös, mutta mä en muistanut itse siitä yhtään mitään. Ja kun mä lopulta tulin tajuihin, niin mä olin siellä kentän reunalla ja mun vanhemmille oltiin soitettu. Ja sen mä ehkä nimeäisin kaikista pahimmaksi sen takia, koska mä en tiedä mikä se oli. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä koin jotain sellaista. Mä myös muistan tosi vahvasti sellaisen asian siitä ekasta kohtauksesta, että kun mä seuraavana päivänä tulin kouluun, niin kaikki heitti vitsiä siitä mun kohtauksesta, kaikki naureskeli sille. Ja myös oli silleen, että mä saatoin mennä jollekin mun kaverin synttäreille ja siellä otettiin aiheeksi, että he muistatteko kun Roni sai sen kohtauksen ja kiljuja potki siellä jäällä. Ja jotenkin mä en uskaltanut puolustaa itseäni silloin, mutta se tuntui musta aivan hirveältä, koska mä itse olin ollut se, joka sen oli kokenut. Onko siihen mitään lääkettä tai hoitoa? Kun ataksia puhkesi mulle ja mä olin saanut diagnoosin, niin mä söin yhtä lääkettä, mutta se lääkkeen valmistaminen ja myyminen lopetettiin Suomessa kokonaan, joka sitten niin kun, aiheutti sen, että mulla ei ollut enää mitään lääkettä, mitä käyttää ataksiaan. Ja se tapahtui muistaakseni tosi yllättäen, että kun mä menin mun vanhempien kanssa hakemaan apteekista sitä lääkettä, niin sitä ei vaan yksinkertaisesti enää ollut saatavilla. Ja sen jälkeen mulla alettiin käyttää diamoksia. Mä en käyttää diamoksia ehkä vuoden verran, kunnes siinä alkoi tulemaan tosi pahoja sivuvaikutuksia. Semmoisia niinku rajua pahoinvointia, oksentelua ja kaikkea tällaista. Joten mä tein päätöksen, että mä luovuin sitten diamoksista. Ja sitten mulle suositeltiin vielä yhtä lääkettä, joka oli ilmeisesti jollain lailla epilepsian hoitoon. Mutta se aiheutti myös yhtä rajuja sivuoireita, joten mä lopetin senkin lääkkeen käytön sitten kokonaan. Ja tällä hetkellä mulla ei ole mitään lääkettä tai hoitoa siihen. Ataksiaan ei ole vielä keksitty semmoista teholääkettä, joka olisi suoranaisesti niin kuin ataksiaan. Sitä mun mielestä kehitellään tällä hetkellä ja mä saan aina tietää, kun joku uusi lääke on niin kuin todettu jonkin verran toimivaksi. Mutta tämä viimeisin, mitä mulle ehdotettiin, oli muistaakseni niin, että se oli aiheuttanut rotilla kasvaimia. Ja se hintataso oli aivan järkyttävä, että mä en olisi ikinä pystynyt niin kuin maksamaan sitä kuukausittain. Joten näistä syistä mä en ole sitten ottanut näitä lääkkeitä käyttöön. Kauanko kesti asian hyväksyminen ja onko sun lähipiirissä tätä sairautta? Tää on perinnöllinen sairaus ja tää tulee mun isän puolelta. Eli tää sairaus on ilmeisesti lähtöisin niin kuin mun isän äidin suvun puolelta. Asian hyväksyminen meni tosi kauan. Mä muistan, kun mun vanhemmat kertoi mulle siitä, kun mä olin 11-vuotias, että hei, sulla todennäköisesti on tää perinnöllinen sairaus. Niin mä muistan vaan ajatellen sitä, että mä en ole enää normaalia, musta on jotain vikaa. Se oli mulle ihan hirveä paikka niinku, käsitellä sitä asiaa, hyväksyä se. Ja musta tuntuu, että vasta viimeisten vuosien aikana, nyt tässä niinku viime vuosien aikana, mä oon alkanut hyväksymään vasta sen niinku faktan, että mä tuun elämään tämän sairauden kanssa. Oletko tavannut ketään samaa sairautta sairastavaa? En oo tavannut ketään niinku perheen ulkopuolelta. Lähimpiä, ketkä mulla on tavallaan tukiverkkona, on mun isä ja setä, joiden kanssa mä puhun todella aktiivisesti tästä sairaudesta. Mutta juurikaan mä en ole tavannut muita, jotka tätä sairastaa. Mä tiedän, että heitä on Suomessa, mutta mun ikäisiä ei taida hirveästi olla. Mä oon yhdestä tukiryhmästä tutustunut yhteen Ruotsissa asuvaan henkilöön, joka on mun ikäinen. Hän sairastaa episodista ataksiaa, mutta me ei ole koskaan tavattu. Mutta mä muistan sen tunteen, kun mä löysin ekan kerran ikäiseni ihmisen, jolla oli sama sairaus. Se tuntui niin ihmeelliseltä, koska niinku, mä en ole koskaan aikaisemmin kohdannut niinku vertaistukea, joka olisi ollut samanikäinen kuin mä itse. Täällä on myös kysytty, että voiko siitä parantua. Episodinen ataksia on pysyvä, eli siitä ei pysty niin kuin, parantumaan. Ja se on jollain tasolla etenevä sairaus. Joillakin ihmisillä se pahenee iän myötä. Jotkut ihmiset joutuu lopettamaan niiden työn tai vaihtamaan alaa tai jotain tällaista, koska ne ei pysty enää siihen se sairauden takia. Ja joillakin se taas ei juurikaan niin kuin etene. Ja mulle on lääkärit ennustaneet, että mulla se tulisi pysymään samanlaisena. Eli mulla sen ei pitäisi lähteä niin kuin pahempaan suuntaan. Ja mä haluan luottaa siihen, koska mua totta kai pelottaa aina välillä se, kun mä kuulen, että miten jotkut ihmiset on joutunut luopumaan niiden työstä. Tai pahimmassa tapauksessa saa kohtauksia niin paljon, että joutuu olemaan pyörätuolissa. Niin totta kai se välillä pelottaa mua, mutta mä oon jotenkin halunnut uskoa siihen, että se lääkäri on oikeassa ja mun sairaus ei ole etenevä. Miten ihmiset ja ystävät suhtautuivat siihen? Perhe suhtautui tosi kevyesti, koska ne oli saanut varautua tähän ja ne niinku ymmärsi sitä, ja perhe on ollut mulla isoimpana tukena tässä. Muille sukulaisille, joilla ataksia ei ole, mä en juurikaan puhu siitä, koska mä tiedän, että he eivät pysty sitä ymmärtämään. Ja kaverit, no silloin kun mä olin sen 11-12-vuotias, kun se puhkesi, niin kun mä kerroin siitä, niin se nähtiin todella paljon huomionhakuisuutena ja semmoisena niin kuin teeskentelynä.
Ja mä kohtasin myös todella paljon sitä, että koulussa ei uskottu, että mulla oli se sairaus, edes opettajat ei uskonut. Ja vaikka mulla oli siihen jo diagnoosi ja kaikki. Että se on niinku ehkä semmoinen niinku kertoo sen, että miten ulkopuoliset sitten suhtautu siihen. Mutta kaikista eniten mulla jäi mieleen semmoinen, kun mä olin 12-vuotias, me pelattiin koulun jälkeen koripalloa. Niin siinä oli 2 mun kaveria, tai 3. Ja heitä oli ohjeistettu silleen, että jos mä saan kohtauksen välitunnilla tai jossain, niin niiden pitää hakea heti opettaja. Ja koulua oli vielä jäljellä, eli me oltiin vaan niin keskenämme siellä pihalla, niin yhtäkkiä mä sain todella pahan kohtauksen. Mä kaaduin ja mä yritin päästä ylös, koska mä en halunnut, että ne näkee, että mulla olisi kohtaus. Mutta nämä mun kaverit alkoi tekemään sitä, että kun mä pääsin aina vähän ylös, ne tuli tuuppasemaan mut takaisin alas. Ja aina kun mä yritin nousta, niin he potkivat mua ja hyppivät mun selän päälle ja kaikkea tällaista. Ja lopulta jättivät mut sinne niin kuin makaamaan maahan ja lähtivät nauraskellen pois. Ja mä muistan, että se hetki oli mulle semmoinen, että mä häpesin itseäni enemmän kuin mitään. Mä innosin itteeni ja se oli jotenkin todella semmoinen rankka. Ja siitä asti mä niin kuin sulin tosi paljon sen niin kuin sisääni, että mä en uskaltanut kertoa sitä ihmisille. Ja siitä päivästä alkaen mä myös aloin sulkeutumaan todella paljon, että mä en uskaltanut lähteä niin kuin, muiden ikäisteni mukaan tekemään jotain, vaan mietin tosi paljon aikaa kotona, koska mä pelkäsin niin paljon sen kohtauksen saamista. Miten se todettiin ja pelottiko sua ennen diagnoosin saamista, että mikä sulla on? Mua ei juurikaan pelottanut ennen diagnoosin saamista, koska mun vanhemmat oli niin varmoja, että se on se ataksia. Ja oikeastaan se isoin aika meni siinä niin kuin hyväksymisessä. Ja mä sain diagnoosin lopulta 13-vuotiaana. Siitä lähtien, kun mä sain sen eka ataksia-kohtauksen, niin mä ramppasin todella paljon verikokeissa ja kaikissa magneettikuvauksissa ja tällaisissa, että mulla tutkittiin sitä. Ja se oli enemmänkin helpotus, kun sen diagnoosin sai 13-vuotiaana. Että niinku sitä niinku... Ehkä jos sitä diagnoosia ei olisi saanut, niin olisi ehkä enemmänkin ihmetellyt, että mikä ihme mua vaivaa. Ja mä tahdon tuoda myös tässä sen esille, että kuten mä sanoin videon alussa, niin mä oon ensimmäistä sukupolvea, joka on saanut diagnoosin tähän. Ja silloin kun mun isä ja setä oli esimerkiksi nuoria, niin ataksia ei otettu tosissaan, siihen ei ollut mitään hoitoa, sitä ei tunnettu millään tavalla. Ja mun isä ja kaikki muut, joilla tämä ataksia oli, joutu elämään ilman lääkettä ja diagnoosia sen takia, että ihmiset ei usko niitä. Mun isä on esimerkiksi sanonut, että kun hän meni niin kuin kertomaan siitä sairaudesta, niin hänelle tarjottiin ahdistusta ja mielenterveyslääkkeitä, koska hän ajateltiin vaan, että hänellä on paniikkikohtaus tai tällainen. Ja mä tunnen oloni niin kiitolliseksi siitä, että mä oon pystynyt saamaan diagnoosi siihen, koska mä voin vaan kuvitella, miten rankkaa sen kanssa eläminen on voinut olla silloin, kun ei ollut minkäänlaista niin kuin diagnoosia tai apua tarjolla. Ja mä oon todella kiitollinen niille lääkäreille, jotka tätä sairautta on lähtenyt tutkimaan ja että mä oon syntynyt sen ajan puolella, että siihen on saatu edes se diagnoosi. Sitten täällä on sellainen kysymys, että rajoittaako se elämää? Ja kun sen kanssa on tottunut elämään, niin ei niinkään enää ajattele niitä asioita, että mitä se rajoittaa. On asioita, joita mä en kykene tekemään, jotka on ihan semmoisia jokapäiväisiä. Esimerkiksi siivoaminen on mulle todella vaikea, jos mun pitää kantaa jotakin painavia tavaroita. Sitten myös semmoinen, mikä on vaikea, on ostoskassien kantaminen ja tällainen. Ehkä sellainen, mikä mua ainakin hirveästi harmittaa, on se, että se rajoittaa niin paljon niin kuin työntekoa ja pitää miettiä todella tarkasti, mitä työtä pystyy tekemään. Ja nekin työt, mitä mä haluaisin tehdä, niin mä en kykene niihin sen mun sairauden takia. Mä rakastin lapsena luistelua, enää mä en juurikaan siihen pysty. Yhdessä vaiheessa mä en pystynyt myöskään niin kuin juoksemaan ilman, että se kohtaus tuli, mutta mä teini-ikäisenä opettelin uudestaan niin kuin juoksemaan. Joten sitä pystyn tekemään nykyisin, mutta tosi semmoinen, mikä mua harmittaa tosi paljon, on se, että mä en pysty käymään keikoilla juurikaan. Onko ihmiset kohdelleet sua eri tavalla, kun olet kertonut heille sairaudesta? Nykyisin ei juurikaan. Mä uskallan sanoa siitä niin kuin helposti, niin kuin, jos mä olen vaikka kaverin kanssa menossa baariin, tai mä olen menossa baariin semmoisen porukan kanssa, joka ei tiedä, niin mä saan sanoa, että by the way, mulla on tämmönen sairaus, että jos mä vähän menen tonne sivulle, niin voi johtua siitä, että mä vaikka yritän niin kuin hetken rauhoittua tai tällä lailla. Ja sitten on taas tää ääripää ihmiset, jotka niin kuin huolestuu todella paljon, mutta sit mä aina rauhoittelen, että ei hätää, että niin kuin, vaikka mulla tulee näitä kohtauksia, niin mä pärjään niiden kanssa suht hyvin itse. Eli jos mä menen johonkin kaverinen kanssa, niin niiden ei juurikaan tarvitse niin kuin pitää musta yhtään huolta, vaan jos mä koen, että se kohtaus on tulossa, niin mä usein niin kuin tunnen sen vähän etukäteen ja mä hakeudun silloin niin kuin joko istumaan, makaamaan tai niin kuin kokonaan semmoiseen niin kuin pois siitä tilanteesta. Ja monesti mä oon saanut niin kuin ihmisiltä kysymyksiä, että mä saatan koneissa vaikuttaa tosi hiljaiselta ja semmoiselta, niin kuin, että en puhu juurikaan, niin se saattaa johtua siitä, että konissa tai kon-tapahtumissa on todella paljon meteliä, siellä on kuuma.
lämpötila vaihtelee ja tunteet vaihtelee, niin jos mä oon hiljaa tai tälleen, niin saattaa johtua siitä, että mä oon tuntemassa, että mulla on sellaisia kohtausmaisia oireita ja mä niin kun yritän hillitä niitä. Joten ei se johdu siitä, että mä olisin jollain lailla vihainen tai tälleen, vaan joskus mä tarvin sille hetken hiljaisuutta ja semmoista aikaa niin kuin rauhoittua sen kohtauksen kanssa. Mä olisin halunnut tehdä tässä semmoisen vähän tarkemman video, missä mä kerron vielä paremmin yksityiskohtaisemmin, mutta musta tuntuu, että mä en pysty siihen. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä kerron tästä tälleen niin kuin avoimesti, ja mulla on monia kavereita, jotka ei tiedä tästä. Niin tää vähän niin kuin menee tässä samalla. Ja mä toivon, että tällä videolla on jonkinlaista niin kuin merkitystä, jos sä itse sairastat jotain sairautta, niin mä uskon, että kaiken kanssa pystyy niin kuin loppujen lopuksi niin kuin oppia elämään. Ja mä tahdon myös tuoda esille niin kuin harvinaiset sairaudet, koska mä kohtasin niin paljon sitä, koska mä sairastan harvinaista sairautta, että ihmiset ei usko tai kohtelee niin kuin sillä lailla, kun mä niin kuin, yrittäisin huijata heitä tai tällä lailla. Mutta mä tahdon tuoda esille, että harvinaisia sairauksia on olemassa. Jos sua kiinnostaa enemmän tutustua näihin, niin käykää ehdottomasti tsekkaamassa harvinaisten sairauksien nettisivut. Sieltä löytyy todella paljon tietoa. Mä oon jotenkin käyn edelleen ylikierroksilla tästä. Tää on ollut mulle tosi vaikea asia silleen niin kuin puhua, ja mä toivon, että tää ei vaikuta semmoiselle itkemiselle ja tällaiselle. Ja mä tiedostan, että ataksia ei ole todellakaan mikään pahin sairaus, mitä kenelläkään voi olla. Mä tiedän sen hyvin. Ja se vaan jotenkin on sellainen asia, mitä mä oon hävennyt itsessäni ja vasta hiljalleen niin kuin tottunut siihen ajatukseen, että mulla on se. Joten jos sä katsoit tänne asti, niin kiitos, mä arvostan sitä todella paljon. Seuraava video, minkä mä teen, tulee toivon mukaan olemaan paljon niin kuin iloisempi ja energisempi. Ja tää video tulee myös olemaan viimeinen itse asiassa tästä asunnosta, koska me muutetaan nyt tässä tämän viikonloppuna. Joten tää on viimeinen kerta, kun kuvataan tässä ympäristössä. Kiitoksia todella paljon, kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti sä tykkäsit tästä ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!